Hyvä, että mä pääsin just nyt tuolla takaisinpäin. Katso, kuinka tuo nousee. Ja nyt on tyyni, kato. Joo, yhtäkkiä tuli tästä aivan tyyniä. Mutta no ei nyt tuolla toisella puolella katso. Mutta ajattele miten täällä tuulia. Niin, kato, ei tuu vastapäin niin, ollenkaan nyt tuossa. Se vaihtaa. Sitä kato tonne suuntaan nyt. Mitä vaihtaa? Tuulta. Niin se kääntyy itäänpäin. Pitääkö lännestä päin? Joo, jos tuohon uskoo, että tuo sama säärintamaksi sanotaan, niin onko tämä nyt se, joka menee? Aika hurjaa. Ei liiku lehtiä ollenkaan. Ei, sehän on aivan mahtava ihminen. Kuinka monta suihkua on siellä? Jos miesten vuoro ja tässä on niin monta veneitä ja niin poispäin, että siellä voi olla vastuun edessä jopa jono. Ja sitten jonotetaan suihkuja tällaista kaikkea. Voi. Eikö suihku ole aina siellä? Vai? Joo, kyllä, mutta No, tarkoitan siis aamullahan voisi käydä suihkussa. Joo, se voisi tuonnekin mennä peseytymään aamulla. Niin, tai sitten ensi viikolla kotona. Vai ensi viikolla kotona, kyllä. Katso, se on aivan mahtava. Joo, tässä meni säärintama meidän yli ja nyt rupeaa aurinko paistaa ja tuuli kääntyy ja tämä länteen. Joo, koska nyt tästä tää välissä tuuli. Niin, se kääntää kato luoteeseen ja alkaa se 14 metriä sekunnissa. Ja sanoiko se luoteeseen? Se menee ensin, nyt rupesi tuulemaan. Joo, se kääntää, kato sen tuonne luoteeseen ja sitten se petää luoteesta tuollaista 14 metriä sekunnissa ja sitten se kääntää sen sinne koilliseen. Ja sitten se tyyntyy siinä koillisessa. Luodehan on kyllä niin kuin... Se on lännen ja pohjoisen välissä. Joo. Nyt alkaa tuuleen taas. Taas tuulee, joo. Aika jännä. Se oli oikein niin kuin säärintama meni tuosta. Katso nyt. Nämä tuossa lähtee tuonne. Tuossa ylös. Lähde tuonne. Niin nämä pilvet. Näin, kyllä. Näin ja tuossa näin. Niin se tuulee suunta. Eri korkeukset aivan eri tuulen suuntaan. Ja pannaan näitä väliin. Mutta siinähän näkyy, että korkeusero on aika mahtava. Tuossa menee tuonne. Ja nämä sinusta menee, joo. Nuo ylhäällä tuossa menee tuonne. Mutta nää voi aivan ihan.